Tervetuloa takaisin tänne Circuit Dalla Sarthen pariin. Ja nyt ajetaan tää kisa. Ja totta kai ykköseksi. Ja onneksi tää on kuivamaa. Okei, jes on. Siinä muuten menee nuo raketit menee, jotka jättää tuon väri. Tuo jännä, kun se jättää tuon se niinku lipun väri jättää. Mut siis joo, mä tykkään tästä radasta, niinku sanoin. Mä en tiedä, kun tää on tämmönen helppo. Ja tää on tosiaan Ranskassa sijaitsee tämä rata. Mees nyt sille Ferrarille siitä eestä. Noin se väistä. No niin, kuljeppas ja kuori. Minkähän on tässä huippunopeus? Ei mitään käry. Ai niin, ja tää oli se versio, jossa on noin sanotut, mitkä noi on, chikanet, noin, se tulee tää muuttuu, semmonen pieni mutka näis suoris. Kun mä oon aina pelannut sitä, jos ei oo näitä. Oh, sori, anteeksi, Porsche. Sori, ei ollut tarkoitus kolaroi sunkaan. Voi vitsi viekö, meni katsomaan muualle, niin no sitä käykö eikä tuu tielle. Niin sitten tapahtuu kolaari. Voi voi nyt sitä Porsche jätkää. Oh voi. No, ei oo minun ongelma. Mene nyt sääkin sillä pemaarilla sitä kuuseen. Oh, aika nopeaa me ollaan saavutettu tota ykkösautoa aika lailla. Tää tuntuu tänään menee nopeaa nää kierrokset. Katokaa nyt jumaan kautta mitkä huippunopeudet yli 300 tulee. Mennään näistä ohi. Nää tyyli menee jotain tasaan 300, mä menen yli 300. Elikkä sitten mä menen nopeen. Katokaa nyt tätä kiihdytystä. Siitä bemaaristakin mennään ohi. Sitten mikään toi V-kallo tossa on. Jos meidän ees. Se jää vissiinkin Hondalle. Katokaa nyt. Ihan hirveen nopeasti ohi ja tuosta noin Toyotastakin ohi mennä. Saa siinä tuli joku viesti puhelin. En jouda katsoa, koska minulla on kisa kesken. Okei, meillä on 3 läpsyä tässä, eli kierrosta. No ei paha. Ei paha. Eli tää Subaru jätkä on niinku toisena noissa pisteissä, okei. Se on taas kakkosena. Thank you.
Mä en ole puhunut juuri ollenkaan tässä kilpailussa. Huomasin muuten nyt jo vasta, että mä en vaikka tämän koko kilpailun aikana oppu niinku puhunut juuri mitään. Koska ei oo mitään puhuttavaa. Mä aina sanon uudestaan, että no etkö mä en puhu sen takia, kun mulla ei ole puhuttavaa. Mä koko ajan vaan toista. Se mitään, mutta tiedä kun toista vaan. No on aika hauska homma, että tai no en nyt tiedä hauska ja hauska, mutta aika outo, että en ole puhunut. Tai no ei se nyt niin outo, mitä mä nyt sekoilen, mä en vissi enää osaa suomea. Kun mä koko ajan niin puhun miten sattuu, että mä puhun niinku lööperiin. Sapua enää, joo jee. Okei, kyllä tää on aika naurettava helppo. Eihän tässä tarvi kuin aion jostain koko ajan ykkösenä. Niin kuin katsokaa nyt 21 sekuntia oli tuo Subaru jätkä jäljessä, niin kyllä se on aika monen ero. Joo. Siitä 60 tonnia. Ei, joo, kyllä. Ai, tulee rahaakin tosi nopeasti näistä. Se on se arvoinen, koska nämä on pitkiäkin, se on 11 minuuttia meni. Ei muuta kuin seuraavaan kilpailuun vielä kerran. Ja nyt mennään siis toiseksi viimeinen kilpailu ja se on Mount Panorama. Ei muuta kuin näemme sitten, kun tämä on latautunut. No niin, tervetuloa takaisin tänne Gran Turismo 7 pariin ja nyt meillä on vuorossa Mount Panorama. En ole tietäkseni vielä kertaakaan ajanut tässä Gran Turismossa. Tietääkseni, jos en ole ihan varma. Mutta sportissa tätä tuli pelattua aika paljon tätä Mount Panoramaa.
tää tota on kanssa aika paljon. Tää on kanssa semmonen aika jännä rata. Etenkin GR-puolmusella. Se on taas toi sama Porsche. Ei mä ne oikein, se varmaan tippuu tosi paljon pisteensä. Se oli taas vahingossa tuo sama Porsche. Ei jumaa kautta. Ei jumaa. Ja en tee nyt täältä, se oli ihan vahinko oikeesti. Mutta kuvitelkaa nyt. Se jo kerran pyörähti ympäri, se oli siinä just siinä Delasartessa ja se varmaan oli viimeinen. Ja nyt sinne taas kävi samalla ja se on justi se sama, se varmaan pisteissä on tippunut melko paljon. No, sitä varmaan vituttaa. Se on nyt, mä lyön vetoa, niin se on viimeisenä. Ehkä, en tiedä, joo on se. Koska tuo nuoli ei oo ihan kiinni tuossa muissa porukassa. Muissa nuolissa. No niin, mees nyt sillä Subarulla. Okei, vielä on muutama auto ohitettavana. Ui, melkein törmätti. Tämmöstä seinäkilpailua, että seinästä seinää ajaa koko ajan. Tää on niinku alkaa vaikuttaa semmoselta tää kilpailu.
Aika jännä, kun menee niinku tasaan 2 minuuttia. Menee tästä niinku yhdessä kierroksessa. Niinku nyt tuo äskeinen kierros, niin se on ihan... Se on niinku... Toi kutonen on vaan tossa niinku 100 sekunnista, vai miten se nyt sanotaan, kun tuo ensimmäinen luku. Niin... Eiku ei se oo. Eiku, en tiiä. Niin... Se on vaan vähän yli, mutta sun aika lailla se on sama kuin tasaus. Ihan tämä kyllä alkaa väsyttääkin tämä championshipi, kun nyt tätä tässä pelannut melko paljon. Tai nyt tämän verran, jota te olette nyt kattonut, niin saman verran meitsi pelaa tässä koko ajan tätä. Otan teille sisältöä, edes jonkinlaista. Onneksi tää on toisen syyminen kirjus. Onneksi ei oo enää kuin se Nurburgringin arataa. Se on toivottavaa, että siinä on vain yksi kierros. Miten musta tuntuu, niin siinä on 2 kierrosta. Eikä siinä nyt niin monta ole. Se on kuitenkin todella pitkä rata, niin en mä usko, että siinä 2 kierrosta on. Sitten olisi se ajettuna, niin sittenpä tämä on tehty, niin tämä tehtävä. Sitten mennään kahvilaan ja hyväksytään. Tai siis käymään kleimaamassa tää, että katsotaan sitä, mitä saa. Tai jos me saadaan mitta. No ainakin saadaan uusi menubukki, niin nähdään, että mitä tästä seuraavassa tehtävässä tehdä. Että tuleeko taas joku karkollekssoni tai joku tämmönen. Mua kyllä kiinnostaa ihan hirveesti. Mutta joo, enää tämä kierros, tämä seuraava kierros tästä. Sitten jos tämä kisa ajettuna, eikä tänne vaan tule pimeä. Ui paska. Täällä alkoi nää katuvalot syttymä. Toivottavasti ei. No ainakin nyt on viimeinen kierros, niin se on hyvä asia se. Mikä missä siellä taas tuli. Jännän näköistä tämä auto takavalot, täytyy sanoa. Aika kirkkaat etuvalot on pakko sanoa. Se on hyvä, jos tänne ei tule tämän pimeämpi, koska tämä on jo aika hyvä. Ja täällä vielä näkee jotain, mutta... Ei saisi mennä vaan tämän pimeäksi, koska mä haluan ajaa vaan valoilla. Se on todella ilkeä. Ilkeän tunnusta. Koska sä et niinku näe tätä autoa ollenkaan, niin ei näkö takavalot, niin ei tiedä missä teillekaan niinku auto. No niin, että missä se koko auto on. Ja sitten tuokin just, että kun alkaa nämä mutkin näkeminen heikentyä. Niin enää näe oikein hyvin näihin mutkiin. Joo, kyllä tänne vaan tulee pilkko pimeä. Että se täytyy niinku ajaa valoilla. Koska täällä on tosi pimeä, mutta... Onneksi meillä on... Vimppakierros! Niin päästään maaliin, jos sitten ikinä Siis katokaa nyt, tätä mä tarkoitan. Heti kun tulee yö, niin on ihan vitsi vaikeeta tää pelaaminen. Siis, kun sä et näe, milloin se mutka tulee. Se tulee niinku yllättäen. Niin... Sitten tää menee ihan perseeleen tää koko... No niin katokaa nyt taas! Ei jumalauta, siinä meni taas clean race bonus. Voi helvetti helvetti. Sori taas kielenkäyttö, mutta kyllä se pistää ärsyttämään, kun yhtäkkiä tulee pimeä, niin...
sitten tunaroit oikein huolella, niin ei ei. No päästiin vähän tämä kisa nyt kuitenkin tästä pois, niin se on hyvä. Joo, 48 pistettä. No, taas saadaan 60 tonne. Ei. Ei mitään kuin exittiä vaan. To next race. Okei, okay, yes, yes, vihdoinkin on viimeinen kilpailu. Eli Nürburgring. No niin, mä sanoin, voi perse, että tässä on kaksi kierrosta. No, nähdään sitten.